Ja tervetuloa Lappeenjärven Halkosaaren maisemiin. Lappeenjärven Halkosaaren kesäteatteri viettää kuluvana kesänä 20-vuotisjuhliaan. Vieressäni on Pekka Räty, joka on täällä nähty pitkään mukana erilaisissa projekteissa. Millä mielellä, Pekka, 20 vuotta täynnä lappeenjärveläistä kesäteatteria? Minä olen suurella sydämellä mukana. Tämä on mulle kuudes kesä olla mukana tuottamassa Lappeenjärvelle. Ja täytyy hattua nostaa teatterijohtaja Antti Vartialalle, joka on jaksanut kaikista kommelluksista huolimatta niin tehdä teatteria joka kesä tänne. Ja täytyy sanoa, että tämmöinen ammattimainen kesäteatteritoiminta Lappeenjärvelle ja Halkosaaren kesäteatterissa tuo vuosittain 12-15 000 katsojaa, joka kuvastaa hyvin pitkälle sitä, että tehdään hyvä teatteri mihin tahansa suomalaiseen niemeen tai nokkaan, niin se kyllä vetää yleisönsä, jos siinä on meininkiä. Meillähän on suomalaisessa teatteriperinteessä erittäin voimakas harrastajateatteriperinne ja kesäteatteriperinne, että meillä siellä Enossakin on 7 kesäteatteria, jotka tekevät kaikenlaisia juttuja, mutta on aivan kaksi asiaa erikseen, harrastajateatteri ja ammattiteatteri. Ja siinä mä nostan Antille hattua, että ammattiteatterin vetäminen on kallista. Ja se on aina sydän kylmänä, että käykö yleisöä, saako palkat maksettua. Itse kun olin Seinäjoen kesäteatteria, vedin 3 kesää ja 24 000 katsojaa kävi, niin kun laskin kaikki kustannukset, palkat, verot, eläkemaksut, kaikki, niin tuulimylly jäi muistoksi. Osataanko Suomen kunnissa arvostaa riittävästi kesäteattereita? Mitä mieltä olet, Pekka? No ei. Kyllä minä katson näin, että verovaroin pitäisi valtuustojen ja kunnan hallitusten ja kaupungin hallitusten olla tukemassa kesäteatteria, koska se on kuitenkin erittäin näkyvä osa suomalaista teatterikulttuuria ja ennen kaikkea sitten paikallisessa katukuvassa ja paikallisessa kyläilmeessä teatteri-ilme näkyy erittäin voimakkaana. Jos ajatellaan tätä Lappeenjärveä, niin kun ajatellaan, että täällä on vajaa 4000, tai tällä hetkellä onkohan 4000 ihmistä, ja täällä kuitenkin käy semmoinen 10-12 000 katsoja joka kesä, joka tuo sitten ohistuotteina, puhutaan jo miljoonista euroista, niin on se hyvin kummallista, jos ei kunta tukisi. Lappeenjärvellähän on sillä tavalla hyvä tilanne, että tänä kesänä muun muassa 10 000 euroa on teatterin tukemisen ja täällä on erittäin hyvä kate tehty uusi ja koko aika pidetään tästä infrasta hyvää huolta, että tämä on yksi esimerkki kaikille muille kunnille Suomessa. Onko tämä, Pekka, tämä nyt tätä maisemaa katsoo, niin Suomen kauneimpia kesäteattereita, niin ainakin voisi helpolla väittää näin pohjalaisena? No tämä on erittäin kaunis. Tietysti Pyynikin kesäteatterissa, kun tein Olavia silloin, niin sinne jos saataisiin vielä semmoinen kate rakennettua, että näyttelijät ei kastuisi, niin se varmaan painisi. Mutta kyllähän tämä on aivan omalaatuinen paikka omassa kauneudessaan, historiassa ja niin edelleen. Että Lappeenjärven läsnäolo Pohjanmaalla, jossa on vain tasaista niittyä, lakeutta, lakeuden perään, niin tämä on yksi helmi niiden joukossa. Toisaalta kun puhutaan Lappeenjärven Halkosaaren kesäteatterista, niin tätä tehdään aika pitkällä ammattilaisvoimin. On aina tehty. Mikä merkitys sillä on? Sillä on erittäin suuri merkitys taiteellisesti nimenomaan, että teatteriyleisö tullessaan tänne tietää saavansa rahalle vastineen ja se takaa tämän teatterin menestyksen tulevaisuudessakin. Missä ovat suomalaisen harrastelijateatterin juuret, Pekka? Suomen harrastajateatterin juuret on kaikissa kylissä ja kunnissa ja ihmisissä ja ennen kaikkea niissä innokkaissa vetäjissä, jotka tekevät rohkeita päätöksiä ottaa hyviä kansan näytelmiä ja miksi ei myös klassikkojakin kesäteatteriohjelmistoon ja sieltä se kumpuaa. Mutta suomalaisten, meidän oikeastaan koko suomalaisen ammattiteatterin perinne on hyvin voimakkaassa työväenteatteriperinnekulttuurissa ja kansanteatteriperinnekulttuurissa. Ja tämä täytyy aina muistaa, että kyllä näistä harrastajateattereista myös on noussut ammattilaisiksi hyviä näyttelijöitä, jotka ovat tehneet ansiokasta taidetta suomalaiseen kulttuurielämään. 20-vuotisen juhlanäytöksenä on Likaa ja leivoksia, joka on tuossa hetken kuluttua alkamassa. Kerro Pekka vähän siitä. Millainen homma on kyseessä? Varmasti komedia. Komedia on taiteenlaji. Se on erittäin hauska esitys, komedia, ja tavallaan siinä on hirveän paljon myös ihan oikeaa asiaa, että yllättävän paljon Raipia ja Jokelin on saanut tekstiin myös ihan ajankohtaista ongelmaa. Siinä on EU-ta, kuntapolitiikkaa ja se, miten rahoja kytketään ja miten rahoja revitään niin kuin laidasta laitaan. Ja itse taas näyttelen Gründeriä, joka
lyö koko paskan taivaalle ja rakentaa pysäköintitalon sen tilalle. Pekka, sä oot vähän gründerin näköinen. Kyllä, kun pistetään rabatti tuohon kaulaan, niin siinä on meillä gründeri. Kiitoksia oikein paljon. Hyväkin. Tämän kesän ammattinäyttelijöistä on mukana tässä haastattelussa Pekka Autiovuori, joka muistetaan varmasti ainakin Käpysellä alla roolistaan ja siitä kuuluisesta viimeisestä repliikistä, joka liittyy siihen, minkälaista elämä on nuorena ja minkälaista se on vanhana. Vedäpäs Pekka se uudelleen vielä näin tässä vuosien jälkeen. No, se oli jotenkin siihen tapaan, että sanotaan, että nuoruus on elämän parasta aikaa. Miten helvetin vaikeaa sitä sitten on vanhana? Onko ollut vaikea? No ei kai kukaan tässä maailmassa ongelmitta selviä, mutta toisaalta nehän on sitten haasteita, jotka pitää aina voittaa ja sillä tavalla elämä on mielenkiintoista. Kävyssä olit nuori teatterikorkeakoulusta ilmeisesti vasta valmistunut kaveri, vai muistatko siitä vielä? Se ei ollut silloin teatterikorkeakoulu, vaan se oli Suomen teatterikoulu ja en ollut valmistunut, vaan olin 2 vuotta käynyt sitä. Joo. Mutta valmistumassa. Valmistumassa, joo, kyllä. Minkälaiset muistot tuosta on tänä päivänä? Palautuuko vielä mieleen nuo jutut? No kyllähän sitä jotain palautuu mieleen, mutta suoraan sanoen en mä kyllä enää viitti katsoa sitä, kun se tulee televisiosta. No millä mielellä täällä Lappajärvellä olet ensimmäistä kertaa Lappajärven Halkosaaren kesäteatterissa, Pekka? Kerro omat vapaat tuntemukset. No kyllä, me tykätään. Marjukka Halttunen ja minä, niin kyllä, ja varmasti kaikki muutkin näyttelijät, mutta kyllä me tykkäämme olla täällä todella paljon. Meitä ensin alkuun vähän askarrutti se, että mitenkähän pohjalainen yleisö ottaa tällaisen näytelmän vastaan. Mutta sehän on osoittautunut sillä tavalla, että pohjalaisethan on erittäin huumorintajuista porukkaa. Tämä meillä on ollut tosi hieno vastaanotto. Minkälainen rooli, Pekka? Sinulla on elänyt ihan kaikkia paljon, mutta noin. Kerro jotain. Mä olen kunnanjohtaja Arvo Tolppa. Ja hän on rakastunut naimisissa olevaan naiseen. Ja siinä sitten vähän rahojen kanssakin on vähän epäselvyyksiä ja vyyhti on valmis. Ja totta kai tulee kaikenlaisia yllättäviä käänteitä. Nimenomaan niitä tässä on aika paljon tässä näytelmässä. Ja tänään on kirjoittanut Panu Raipia ja Rauli Jokeliin. Ja tämä on mennyt jo aikaisemmin. Me oltiin tässä Marjukan kanssa mukana myös Tampereen Komediateatterissa. Ja sielläkin se sai erittäin hyvän vastaanoton. Mutta minusta tuntuu, että tämä vastaanotto on vielä parempi täällä Halkosaaressa. Pekka Autiovuori, kuinka paljon olette kesäteatterissa näytellyt? Loppujen lopuksi aika vähän. Että silloin kun mähän olen eläkkeellä nyt, niin silloin kun oli kiinnitettynä Kansallisteatteriin, 42 vuotta mä olin siellä. Tosi pitkä ura. Niin kyllä silloin melkein kaikki kesät, jos ei nyt sitten ollut jotain televisio- tai filmityötä, niin pidettiin vapaata. Ja sitten, mutta nytten me ollaan Marjukan kanssa oltu, me oltiin, Antti Vartiala oli silloin Imatran teatterin johtaja, niin me olimme siellä Laila Hirvisaaren 2 näytelmässä mukana. Ja sieltä sitten meidän ystävyys Antin kanssa johti tähän Halkosaaren keikkaan. No Pekka, pitkän uran ammattinäyttelijänä tehneenä, niin nämä puitteet täällä Lappeenrannan Halkosaaressa, kerro vähän niistä. Puitteet on upeat. Tämä valtava hieno tämä katos. Ja sitten täällä monessa paikassa on kyllä tänäkin päivänä katsomossa katos. Mutta täällä on myös näyttämö suojattu, että ei näyttelijätkään kastu silloin. Kun, niin. Että tässä on kyllä hyvät puitteet ja hieno katsomo. Entäpä tämä ympäristö? Ympäristö, joo. Tämä on komea järvi, tämä Lappajärvi. Mä en olisi ikinä uskonut, että se on näin hieno ja näin valtavan kokoinen. Ja tähän lopuksi, Pekka Autiovuori, mikä on sinun paras roolisi omasta mielestä? Mikä on semmoinen unohtumattomin, kun alat muistelemaan monia lukemattomia roolejasi niin teatterissa kuin Valkokankaalla, niin mikä on sinulle kaikkein parhaiten jäänyt mieleen? Minkä sinä koet kaikkein arvokkaimpana? Vai löytyykö sellaista? Ei oikein kyllä löydy. Niitähän on hyvin paljon niitä rooleja näiden vuosien aikana kertynyt. Ja kyllä tämä nyt on klisee, mitä mä sanon, mutta kyllä se aina, se mitä tekee kullonkin, niin kyllä se tuntuu sillä hetkellä kaikkein tärkeimmältä. Ja sen tekee niin hyvin kuin osaa.